Morjens! Jyväskylän nuorisoleiri on saatu vauhdikkaasti liikkeelle ja mikä on parasta, niin aurinkoisessa säässä on päästy mätkimään pesäpalloa. Käydäpä tässä alussa vielä leirin avajaistunnelmissa. Pelit pelaamme rehdisti. Ja kohtelemme pelikavereitamme reilusti. Tanssimme ankarasti. Tänään kaikki meidän leiriläisten puolesta lupaan, tai tulee puoli metriä lunta tupaan. Tyttöjen kilpasarjassa Seinäjoen joukkue on aloittanut leirin vauhdikkaasti. 4 pelin jälkeen kasassa on täydet 8 pistettä ja juoksusuhde on hurja. 50 tehtyä ja 2 päästettyä. Maanantain viimeisessä pelissä Seinäjoki löi Muhoksen 9-1 Yrttisuolla pelatussa pelissä. Joukkueen kapteeni ja numero 2 Saara Tiitu toi pelissä 3 juoksua. No ei paremmin voi mennä. Kaikki voittaa, monta peliä meillä on pelattu? 4. Kaikki voitettu ylivoittaisesti. No mä odotin tiukempia, mutta kai niitäkin tulee vielä joskus tässä vaiheessa. Ja kerro vähän minkälainen joukkue teillä on kasassa. Voisiko sanoa, että sanoin kuvaamaton? Aika hullu. No ehkä nämä ihmiset on vähän omanlaisia. Seinäjoki hakee menestystä nuorisoleiriltä laajalta alueelta kasatulla joukkueella. Seinäjoelta alapuolta. Ja Ilmajoelta tietenkin. Ja Ylistarosta. Ja Kauhavalta ja Ylihärmästä. Mutta pääosin Lapuolta ja Seinäjoelta ja Peräseinäjoelta. No kerro vielä vähän teidän tavoitteista täällä. No mikäs muu kuin mestaruus? Leiri Itä-Lännet pelataan keskiviikkoiltana Hippoksella ja joukkueet julkaistaan tiistai-iltana. Valitsijaraadissa on Superpesis tähtiä sekä Kirin että Kiritterien joukkueesta. Poikien lännen joukkueena valitsee Kirin kakkospolttaja Lutakon piiska Jyri Kyllönen. Joukkueiden pelinjohtajat ovat antaneet Kyllöselle ennakkovinkkiä huippupelaajista. Valitsijat käyvät seuraamassa jokaiselta joukkueelta muutaman pelin ja tekevät valinnat näiden perusteella. Yleensä siellä vaaditaan huippuominaisuuksia, mutta sitten myös monipuolisuutta, että ei olisi ihanne, jos löytyisi 13 äijää, jolle ei heikkouksia tietystikään löydy, mutta löytyisi sitten ihan selkeä, törkeä vahvuuskin. Ja kyllä mua itse silmää hivelee itseä se, että sieltä löytyy sitten pelisilmää, että erottuu joukosta siltä, että ymmärtää peliä ja lukee peliä. Ja sitä mä erityisesti yritän painottaa. No mä yritän luottaa myös itseeni siihen, että mä oon pelannut niin paljon pesistä ja seurannut sitä niin paljon, että pystyy poimimaan sieltä niitä yksilöitä. Ja tietysti sekin, että jos löytyy ihan huippu jollekin tietylle pelipaikalle, niin sitten se paikka on vähän niin kuin mennyt, että sitten pitää tehdä valintoja myös jatkossa sen mukaan. Yksi leiriin ilman muuta kuuluva juttu on leiripeli. Tuo pelataan tiistaina kello 18 Kirin ja Kiteen välillä. Luvassa on rajua taistelua paikasta pudotuspeleihin. Siellä on muutamia kovia lyöjiä, mitkä meidän pitää saada kiinni ja toisaalta meidän perussuoritukset pitää saada kuntoon ulkopelistä lähtien. Että varmasti tulee tiukka peli ja nyt on erityisen hieno pelata, kun siellä on katsojia, junnuja, niin veikkaisin, että siellä on melkoista syöksyntelyä ja yrittämistä kentällä ainakin tarpeeksi. Tässä oli toinen leiriurheiluruutu ja me tavataan näissä merkeissä jälleen keskiviikkoiltana. Ja teiltä on ihan mukavasti jo tullut noita vinkkejä, että mistä juttuja voisi tehdä. Niitä vinkkejä voi vielä pistää lisää tulemaan. Sähköpostiosoite on tuossa. Mutta ei muuta kuin jatketaan leiriä hyvässä säässä ja keskiviikkona nähdään.